täällä on kyllä pahin yleisö, mitä koko meidän MM-sarjassa on. Toivotaan, että ne vähän eka kierroksen jälkeen, kun ajetaan ne eka pätkän, niin tajuu vähän kuinka kovaa täällä tullaan, niin menee vähän sivuun. No mulla on varmaan sen verran käynyt tässä arpatuuri, että mulla on numero 8, eli se on 7 autoa kuin Auraa edellä, että ehkä siellä on niin paljon nämä porukkaat vielä, kun mä tuun. No kyllähän jokaisen ajoon vaikuttaa ja aivan varmasti. Varsinkin tuossa alussa, kun se on ihan mieletöntä. Ei nyt kukaan ihan viitti täysillä ajaa ihmisten sekaan. Pelkää vähän lähteä ensimmäisenä autona vielä ajaa, koska Arihan jo viime vuonna ensimmäisenä autona ja sanoi, että oli hirveän vaikea ajaa. Ja, koska ne on tiellä ja ei sitä oikein luontoakaan ole ajaa niiden päälle. Mutta kyllä niin hulluja täällä on, että ei mikään väistynyt.
I dove the